Milleen sä oot kokenut tän elokuvan tekemisen? No joo, mä muistan. Tää Leppo oli ehkä mun elämäni parasta aikaa, kun me kuvattiin tää. Oltiin nuoria, rakastuneita. Elämä on niitä toivoa ja kaikkea. Sitten toi yksi Jarmo tuli kaupungilla vastaan ja pyysi, että tehdään tää leffa. Mä olin sillä että ok, tehdään tää leffa. Ei sitä nyt elämässäkään parempaa voinut, että toi tosiaan oli monet kerrat yrittänyt itsemurhaa sukkahousuihin. Onnistumati kunnolla. Voisi sä kertoa, millä tää alkoholi vaikuttanut tähän? Mä en muista. Mut varmasti se on vaikuttanut suurella tavalla tähän mun elokuvaelämyksiin. Elikkä nuoresta pitäen on tykännyt esitellä itseäni kameralla joka suunnasta. Isälle myös, isä pakotti tähän. Eikä tavallaan nää lapsuuden traumat ajaa mua eteenpäin tässä elokuva-asiassa. Mä en vaan voi olla unohtamatta niitä. Ja jos ei me isä olisi, niin ei musta koskaan ollut näin iso. Hei! Kiitos näistä. Saanko mä sanoa vielä tai mun ihailijoille? Saat sanoa. Eat my anusloota. Kiitos.